kauhea, kun mua melkein hermostuttaa tehdä tätä videota, kun mun, tää meidän kämppä täällä ei ole mikään kovin ihmeellinen. Tätä on toivottu tätä videota monta kertaa. Ja piti sanoa, että täällä ei ole maailman siisteintä. Täällä ei varmaan koskaan ole maailman siisteintä. Jos mä siivoan, niin sit äiti tulee kylään, niin se tarkoittaa sitä, että äiti katsoo, miten sä pystyt elämään täällä. Tosiaan tämä on huoltomiehellä, mutta jätin sen siihen, koska se on ihan hyvä naapureiden, kun kavereittenkin tietää, että kun tulee käymään, niin jos tämä ovi ja tämä ovi on yhtä aikaa auki, niin se tarkoittaa karkkaavaa kissaa. Sitten tuolla on mun Walk of Fame-kyltti. Aivan yläpuolella tässä meillä on meidän takit. Tosiaan nää, eiks vaan? Sitten on mun kenkähylly. Siinä on vaan mun kenkiä. Ja sitten on meidän kenkiä ja mitä kenkiä me nyt just käytetään enemmänkin. Ja sitten mun iki-ihanat talvikengät, jotka pitää varpaat lämpiminä. Päästään tähän, siellä on meidän olkkari. Siinä on vessa, ovi on yleensä aina auki tai meillä on närkästynyt kissa. Tuolla on keittiö. Ja tässä on makuuhuone. Siinä on eteistavaroita. Ja niin joo, me ollaan molemmat Vilin kanssa käyty vaihdossa Yhdysvalloissa, eri aikoihin tosin. Joten täällä on ehkä hämäävä määrä kaikenlaista matkamuistokamaa. Siellä on meidän urheilutarvikkeita. Siinä on pipoja. Ylimmäinen laatikko on mun ihana tupsupiponi. Jei! Tässä on meidän hieno hedelmäteline. Yksi hulluimpia ostoksia varmasti, jota on koskaan tehnyt. Meillä on yksi taulu. On hyvä, että on iso valkoinen seinä, jossa on pieni taulu. Mä sain sen mun serkulta tuliaisiksi Itävallasta. Siinä on tahvoeinari. Tahvoeinari on mun viherkasvi. Se on joku kulta jotain, mutta kun mä en tiennyt, että mikä se on, niin sit mä nimesin sen tahvoeinariksi. Tosiaan vanhat makkariverhot, ei ehkä ihan keittiö silleen kamaa, mutta kuitenkin. Kello on 20:30 sunnuntai-iltapäivänä. Kissan ruohoa ja sit mä oon nykyään siirtänyt mun osa mun tällaisista toimistohommista tähän keittiön pöydälle, kun tässä on tilaa. Täällä ei kukaan juuri koskaan syö, paitsi että nykyään mä juon täällä aina aamukahvia. Joo, kynsilakat on siinä, koska samalla kun katsoo videoita, niin voi lakata kynsiä. Tässä isossa pitkässä valkoisessa kaapissa siellä on tyhjiä purkkeja ja limsapulloja ja reikä ulos, joten jos seisoo tässä kohtaa ilman vaaleanpunaisia pörröisiä tohveleita, niin varpaita kylmää. Meillä löytyy leivänpahdin ja vedenkeitin ja hieno leipälaatikko. Ja mun lemppärileipä nykyään on Fazerin alku jyväpalat. Ne on sellainen, että näyttää vähän enemmän linnunruoalta kuin leivältä, mutta ihan loistavia. Joo, sellaisia. Ai niin, haluatteko te nähdä, mitä meidän jääkaapissa on? Koska Tripseissähän aina näyttää, mitä jääkaapissa on. Tuoremehoja maitoa. Meillä on Vilin maito, mun maito. Kissan ruokaa. Tässä on myöskin semmoinen Vilin levite, mun levite juttu. Meillä on salaattia, ollaanpa me terveellisiä. Joo, ja sitten jotain ruokaa. Onkohan se vielä syötävä? Mielenkiintoisuus huipussaan. Joo, mä tykkään juoda hienoista laseista. Toi on Ikeasta. Se on niinku, jos mä nyt otan tähän käteni mitaksi, niin mä nauroin, että sinne voisi ostaa kultakalan. Kissan ruoka, meidän tiskikone. Maailman paras laite, tiskikone. Ja sit täällä on Hanin ruokailumesta. Silloin Hello Kitty. Mikä tää on? Alusta. Jep. Kaikki meidän tällaiset tekstiilit ja huonekalut on enimmäkseen, niin kuin, että pöytä on kierrätyskeskuksesta ja matto on kudottu mun edelliseen kämppään. Hilkka täti kutoi. Samoin täällä tuo matto on Hilkka tädin kutoma. Mut kuitenkin niin kuin kaikki on silleen keräytynyt jostain, että me ei olla silleen hirveän suunnitelmallisesti niin kuin sisustettu tekstiilejä tai muuta. Tää matto on Anttilasta, jos nyt kiinnosti. Okei, vessa. Uii, mitä jännää. Tässä on meidän avaruusalus kautta teleporttauslaite, eli suihku, mutta koska se on tämmönen hauska koppi, niin musta se aina on näyttänyt vähän silleen just joltain kummalliselta alukselta. Minä olen niitä ihmisiä, jotka tykkää lukea vessassa. Ja peilikaappi.
jälleen kerran mun tavaroita. Vilin! Joku hajusi deodorant, en mä tiedä. Siinä on enemmän vilinkamaa. Ja siellä on enemmän vilinkamaa. Joulukuusi on edelleen paikallaan, koska hän ei tykkää kiivetä siinä, koska sillä on vähän laiseen puita täällä sisällä noin yleensä. Joo, vilin ylpeys, toi toosasysteemi. Kyllä mäkin siitä tykkään. Se on, nykyään kaikki tavallisen kokoiset telkkarit näyttää hirmu pieniltä. Pöytä on Ikeasta. Sohva kierrätyskeskuksesta. Tyynyliinat itse ommeltuja tyynyt Ikeasta. Ihana pörröinen vaaleanpunainen peitto Amerikasta. Hylly. Siinä ei ole mun tavaroita, ei katsota sitä. Hanin kiipeilyteli. Kissa. Meillä on kissa. Hello. Hello. Niin tuossa laittelin tavaroita paikoilleen ja sitten niinku siivosin kissanleluja tähän kissanlelulaatikkoon. Ja sitten olin tuolla makkarissa ja silleen kissa, tai niinku katon semmoista narua lattialla. Ensinnäkin mä oon silleen, että hei, just mä tein ton laatikkoon. Ja sitten kissa seisoo vieressä, on silleen, hä? Ja sitten vähän ajan kuluttua mä katon, ja sitten Hani on syönyt siitä narusta pään. Semmoisen solmun. Se vaan nielas sen. Niin. Sun ruokavalioon kuuluu kaikki pienet roskat lattialta, ja sitten mielellään, jos jostain voi purra jotain pieniä osia, niin siitkin sä tykkäät. Tikku on hävyksissä. Jos olette kattonut jouluspecialin, niin tiedätte, mistä tikusta puhutaan. Mutta tästä narusta lähti pää. Tää naru on tän hetken lemppari. Ja tämä naruhan irtosi tästä itse asiassa tästä matosta. Tämä on semmoinen hapsumatto Ikeasta. Myöskin tämä matto on ostettu Ikeasta. Se on maailman epäkissaystävällisin matto. Siihen jää kaikki karva kiinni. Joo. Kirjahylly Ikeasta. Ja mä lähdin sillä idealla, että ostan valkoisen, tai sitten, jos sen valkoista, niin ainakin mustan. Ja sitten näin ne molemmat läheltä, ja mä olisin, että toi puuvärin on oikeasti siistein. Mä oon aika tarkka siitä, että mitä sinne saa laittaa, niin kuin, että mä en halunnut sinne mitään niin kuin elektroniikkajuttuja tai DVD:itä tai muuta, kun se on kirjahylly, sinne pitää laittaa kirjoja. Mä oon silleen ärsyttävä. Joo, ja sitten se on kuitenkin tommonen sotku. Täällä on suomalaisia muotilehtiä. Koristeesineitä. Siellä on mun Wall-E! Paras piirretty elokuva tai animaatioelokuva ikinä. Vilin pikkusisko. Kynttilä. Kirjoja. Twilight-sarja. Harry Potteria. Mun molemmat parhaat ystävät ovat jo naimisissa. Nora Robertsista tykkään. Sitten on ulkomaalaiset muotilehdet. Takakaiutin. Random-kirjoja ja enemmän Vilin juttuja. On muutamia klassikkoja, joita on joutunut ostamaan koulunkäyntiä varten. Ja sitten Judith McNaughtia, joka on mun toinen lemppari. Siihen mä keräilen sitten noita pelilehtiä, mikrobittejä niin, että ne ei ole mun muotilehtien seassa, koska sekin on niinku tärkeetä. Akuankkoja plus tällä hetkellä edelleen lukemisen alaisena oleva kirjasarja Vampire Academy. Valokuva-albumeita, niskahierontalaita, juttuja, sanakirjoja ja muuta sellaisia koulukirjajuttuja. Sitten tässä on pöytä, jossa on kaikkea randomia aina. Se on entinen kirjoituspöytä ja siinä on entinen päiväpeitto päällä. Aivan, meillä oli vielä DVD:itä ja Blu-rayta ja lautapelejä. Ja meidän DVD:t on aakkosjärjestyksessä enimmäkseen. Ja sit mä tykkään katsoa Buffy ja sit Gilmoren tyttöi. Sitten tää on tää makkarin puoli ja kokonaiskatsaus. Lähdetään täältä nurkasta. Meillä on ikkuna. Ja vaaleanpunainen pinkki tuoli. Kimalteleva tuoli. Pöytä, sänky, vaatekaapit. Tää on hyvin mun näköinen. Mä olin silleen, että haittaako vilja, että täällä on kaikkea vaaleanpunasta. Ja sit se oli silleen, että pitähän sunkin tavarat johonkin laittaa. Niin, sit mä laitoin tänne. Joo, vaatekaapeissa on postikortteja jenkeistä. Täällä on mun vaatteita. Juuri äsken ostamani villatakki. Mun prinsessamekko. Jep, siinä onpi mun prinsessamekko. Mä en oo ihan hoikka, joten mekkokaan ei ole ihan kaikkein pienin. Tässä on tämmönen hauska Amerikasta ostettu mekko. Tykkään siitäkin. Yllätys. Juicy Couturen hauska. En tiedä mikä, mut se on hauska.
Siinä on kaikkea tollasia kultaisia yksityiskohtia silleen. Tämä tässä on minun unelmafarkkuni, eli jonakin päivänä minä mahdun niihin farkut. Niinhän. Mä rakastan tällaisia bling-yksityiskohtia ja sit siinä on tällaisia kulutettuja kohtia. Ja... Sitten harpataan yksi kaappi yli, eli jätetään tämä väliin, siellä on vilinkamaa. Ylhäällä mulla on huppareita ja muita paitoja. Sitten on teepaitoja. Sitten on toppeja. Sellaisia, joissa ei ole oikeasti hihoja, paitsi toi sininen on väärässä paikassa. Sitten on kotikuteita ja liikuntakuteita. Seuraavaksi on pitkät housut ja kylpytakki. Ja sitten tuolla alhaalla on sellaisia niin kuin paksuja lämpimiä huppareita ja collegehousuja ja sellaisia. Leopardikuvinen päiväpeitto ostettu, kun mä olin ehkä 14. Siitä lähtien kulkenut mukana. Ja sitten siinä on maastoutunut, yrittänyt ainakin mun käsilaukku. Se ei ole mun lämpärikäsilaukku, mutta se on käytännöllisin tällä hetkellä, koska siinä on pitkä hihna, joten sen saa niinku vartalon yli pyöräillessä erittäin kiva. Siinä on muutamia, en halua laittaa niitä kaappiin vaatteita. Mun kotihousut, jotka mä äsken niihin tiskatessa tuli paljon, vähän niin kuin mä olisin kylpenyt ne päällä. Ja sitten tää laatikko on itse asiassa täynnä, tai siis tämä vanha pyykkikori, on täynnä mun käsilaukkuja. Voidaan niitä vaikka katsoa joku toinen kerta, jos te haluatte. Sitten minun CD-kokoelmani. Leffamusaa. Naismusaa, naislaulaja. Britney, Christina, Hilary Duff, Beyoncé, Jennifer Lopez, Kelly Clarkson. Sori vaan, mut mun musaamaku on just tällainen. Tässä on sellaiset, mitä mä kuuntelen vähän väliä ja sitten on sellaiset, mitä mä kuuntelen vähän harvemmin. Sitten on jotain bändejä, Spice Girls muun muassa ja Destiny's Child. Ja sitten on raskaampaa musiikkia, sen on Kornia, Marilyn Manson ja Staminaa. Sellaisia. Tai Tapiola Himiä ja CMX:ää kanssa. Et joo, mun sama kuin on niinku sille Britneystä Marilyn Mansonia. Sitten on mun korvakoruteline. Tämä on ruokailuvälineteline Viltemasta. Erittäin käytännöllinen ja hyvä korvakoruteline. Ihan loistava itse asiassa. Käsidesiä ja käsivoidetta. Ja tässä on Ikeasta tämmönen malja. Ja sitten siitä roikkuu mun aurinkolasit. Ja sitten siellä on hiusharjoja ja tosta voisi ehkä poistaa karvat. Sitten hiuspantoja. Tuolla on sormuksia ja sitten tuossa on sellaisia nappikarvakoruja ja sitten on hiuspinnejä ja sitten on ponnarilenkkejä. Tämä on kiva, mä oon säästänyt. Siis tämä on vanha body butter astia hoitamalta ja sitten siinä on kansi valmiina, että jos mä haluan matkustaa, niin mä vähennän sieltä vähän ponnarilenkkejä, lisään sinne pikkusen pinnejä ja kansi päälle ja se on valmis. Mun lompakko, vartalovoidetta. Täällä majailee mun Lushin Full of Grace -serumi. Sitten tollanen kynttilä juttu. Tässä on, mitäs tässä on, korvakoruja, kaikenlaisia kukallisia ponnarilenkkejä, vähän jotain avaimenperää ja rannekoruja. Sitten tässä on lisää rannekoruja, tämän näköisiä, sitten on tämmönen bling bling rannekoruja, sitten on tämmösiä muovirsiä rannekoruja, sitten on lisää tällaisia metallisia renkaita ja sitten on vielä tällaiset, no sellaiset kankaiset käsijuttuset. Sitten tässä astiassa on kaikenlaisia puteleita, kuten nyt varmaan kuvasta näkyy. Näistä voisin tietysti tehdä myöhemmin vähän tarkempaa videota, että mitä kaikkea sieltä löytyy. Täältä löytyy mun kasvihoiteita ja deodorantteja, yö, silmän ympärysvoide sekä voide. Siellä on mun uusi kiharin. Olin erittäin tyytyväinen kiharustulokseen, kun kokeilin. Sitten meillä on siellä sukkia ja lisää sukkia ja leggingsejä. Täällä on mun alusvaatteet. Nää on näitä kivoja juttuja Ikeasta. Siellä on vöitä, siellä on sukkahousuja. Sukkia. Tossut. Sitten tämmönen huivi. Joo, sellaisia siellä. Tää täällä oli. Jotain tällaisia paitoja, joita on tosi hankalaa ripustaa ja hameita. Mä en koskaan käytä hameita, joten ne on pitää tuolla. Sitten on tässä tällainen hylly. Ja
Toi on mun lemppari hajuvesi, eli Ralph Laurenin Romance, joten sitä on kertynyt useampikin tyhjä pullo. Tiimarista ostettu pääkallokynttilätelinä. Ja sitten minä ja kavereitani yhden meistä häissä, ei minun, arvatkaa kenen, kellään ei ole valkoista mekkoa. Hajuvesiä. Täällä on enemmän kaikki hiustarvikkeita. Tässä on sekalainen lajitelma tavallaan koulujuttuja, koulukansioita ja sitten siellä on lisää koulukansioita ja muita laatikoita ja kansioita ja sitten tyhjiä muovikasseja tuossa yhdessä kassissa. Ja sitten on vaateteline, jumppapallo, hieno Playboy-pupuhattu ja hieno vaaleanpunainen Stetson ja Guessin laukku, H&M Bling Bling laukku, lisää Amerikasta ostettuja hienoja mekkoja. Tosin tää näyttää tosi hassulta, kun siellä ei ole ihmistä sisällä, se roikkuu hauskasti. Löytyy myöskin leopardikuvioinen mekko. Siinä on mun jakkuja. Noin mustia, niin ne ei oikein näy kunnolla. Leopardikuvioiset verhot sain ne ehkä 12-vuotiaana. Nyt ne on sit taas käytössä. Ja tyyn oli joululahja. Ja sit siinä on toi tuoli, joka ostin 4 € kierrätyskeskuksesta ja päällystin 10 € kankaalle, joka ostin Eurokankaasta. Ja sit tässä on semmonen laatikko, tai tämmönen juttu, tää on ostettu Tiimarista ja mä oon tussilla värittänyt sen mustaksi, mä oon siis saanut tän joskus tosi nuorena. Nykyään siellä on tollasii toimistotarvikeikottui, aikaisemmin siellä oli mun meikit. Tosi kätevä, kun siinä oli paljon erilaisia laatikoita. Tigi. Vili lähetti mulle Tigiin, kun se oli opiskelemassa. Ja sitten maailman ihanin kenkäpari, jolla ei voi kävellä, jonka siis minä omistan, koska ne on vähän liian suuret. Mutta mun mielestä ne on erittäin kivan näköiset ihan vaan tolleen tossa. Tämä on Ikeasta, tämä juttunen. Ja täällä on niin pitkiä koruja, että ne ei pysy siinä telineessä, joka siinä talouspaperitelineessä. Ja sitten tällaisia hiuskoruja pari. Sellaisia. Harvemmin käytettyjä, plus sitten nämä laatikot. Dekoripsiä, tämä taisi olla silloin siellä meikkikokoelmavideossa ehkä. Siinä on, että mä voin puhdistaa siveltimiä. Ja sitten sellaisia ylimääräisiä, joita en käytä niin useasti tuotteita. Lisää ylimääräisiä en käytä niin useasti tuotteita, paitsi että käytän naamiota esimerkiksi ihan vähän väliä. Sitten on matkakokoinen hiusnakka. Sitten täällä pitäisi olla mun kynsilakka laatikko tuossa noin, mutta se on tosiaan siellä keittiön puolella. Tähän laatikkoon mä itse asiassa keräilen tyhjentyneitä pakkauksia, koska niillä tarvii aina välillä huitoa videossa jotakin. Hei. Isompia tyhjentyneitä pakkauksia ja kameralaukkuja. Luonnollisesti sitten, kun tulee ahdasta ja tilanpuute, niin sitten mä heittelen noita pois. Ja sitten siellä on meikkipusseja matkustusta varten ja kynäpenaalia sille. Tällä hetkellä mun pöytä näyttää tältä ja tosiaan meikit on vaihtanut paikkaa sen jälkeen, kun viimeksi kuvasin kokoelmavideota. Sängyn vieressä on hyvä olla käsivoidetta. Sellaista niinku laitan aina välillä kasvoille kuiville kohdilla. Ja huulirasvaa. Yeah, like totally. Leave me alone. Juttui, sellaisia toimistotarvikejuttuja, niin kuin että liimalappuja. Mun hieno Van Dutch penaali. Van Dutch. Van Dutch. Van Dutch. Whatever. Mun päiväkirja. Ja sit mä rakastan näitä top model juttusia. Elektroniikkaa, johtoja ja sen sellaisia. Jos mulla on läppäri täällä ja sit mä tarvin tätä pöytätilaa, niin sit mä pistän läppärinkin tänne. Sen takia se on aika tyhjä kuitenkin. Pari laatikkoa, joissa on tavaraa ja lehtiä. Joo. Kiitos, että katsoit. Videoita voi tilata sieltä ylhäältä. Nähdään taas pian. Moi moi. Että. Täällä ei ole maailman siisteintä. Täällä ei varmaan koskaan ole maailman siisteintä. Yleensä kun mä oon siivannut, niin sit jos... Hani! Eipä tietysti. Ei. Niin.
Jos mä siivoin, niin sit äiti tulee kylään, niin se tarkoittaa sitä, että äiti katsoo, miten sä pystyt elämään täällä. Eli sellaisia. Ja sit mä yritän itse pysyä, Hani! Poissa kuvasta, koska mä en todellakaan ole käyttänyt tänä aamuna aikaa kauneudenhoitoon. Hyi. Ei saa. Ei saa. Tuhma. Kuulostan tosi auktoriteettiselta.